koska me arvostamme innovaatiota. Innovaatioon investoiminen on järkevää liiketoimintaa. Olemme aloittaneet integroimalla tutkimus- ja kehitystoiminnan tuotantolaitostemme keskeisiksi osiksi. Tämä yksinkertainen lähestymistapa parantaa tuotanto- ja kehitystiimiemme välistä yhteistyötä ja kannustaa nopeampaan tiedonvaihtoon. Tämä johtaa tehokkaaseen tutkimukseen ja nopeuttaa huomattavasti jokaisen uuden tuotteen tai tuotekehityksen kehitystä. Tiedon ja asiantuntemuksen saaminen ei tapahdu itsestään ATG:llä. Teemme aktiivisesti yhteistyötä johtavien yliopistojen, erikoisalojen ja tunnetuimpien alan asiantuntijoiden kanssa. Tämä on yksi syy, miksi ATG voi pysyä alan uusimpien kehitysten ja tieteellisten läpimurtojen kärjessä. Tämä antaa meille mahdollisuuden suunnitella ja kehittää käsineitä, jotka sopivat täydellisesti käyttäjien tarpeisiin tänään ja huomenna. Tarjoamalla käyttäjille sekä käsineen että täysin uuden käsinekokemuksen me pystymme takaamaan jokaiselle käyttäjälle optimaalisen turvallisuuden ja mukavuuden. Miten? Ensinnäkin me kuuntelemme käyttäjiä ja asiakkaita. Keskitymme siihen, mitä käsi haluaa ja ansaitsee: mukavuutta, suorituskykyä ja pitoa. Seuraava looginen askel on määritellä markkinoiden ja niiden käyttäjien tarpeet. Lopuksi me yhdistämme uusimmat teknologiset läpimurrot, jotta voimme määrittää ja suunnitella käsineen toimintoja käyttämällä teknologiaosastoillamme kehitettyjä ominaisuuksia. Nämä osastot ovat ATG:n innovaation perusta. Yhteinen perusta, jolla me varmistamme, että jokainen suunnittelemamme ATG:n käsine hyödyntää parasta teknologista osaamista. Tulos: innovaatio, joka tarjoaa käyttäjälle ihanteellisen käsinekokemuksen kaikissa tilanteissa.